tänään me tehdään 28 tilan spesiaali, mukana myös ekstrat Ville ja Juuso! Moro! Tässä siis me käytetään vain Assault Shieldia ja Ballistic Knifea, koska erikoisjakso niin pakko. Ei pelata netissä, mutta jos te haluatte nettipelailua, mä voinkin kyllä pelata netissä. Kyllä minä. Juuso, lyödään kilvet yhteen. Okei, mä oon täällä hyvä. Lyödään kilvet yhteen. Kilvet yhteen. Ting. Et sä osun alla. Joo. Ai niin, sen läpi voi puukottaa. Yhtyvää trollataan kyllä aika pahasti. Selkä sieltä. Ota vaan. Wow. Ota. Että minun pitää puhua tässä paljon aiheenamme vaikka Call of Duty Ghost. Mä oon kuullut sitä, että siellä voi tehdä oman tyypin. Sillaiten jännä. Tai sitten vaan puhutaan siitä, että kuinka me niinku pelataan tätä koko sakelin peliä. Ai jaa, siellä näkyy jalat. Ai jaa, siinä näkyy tyyppi. No mikäs sen? Ihan mun paskaa. Okei. Et se mun ruumissa ihan mun paskaa. Ja siihen jäikin vielä Ballistic Knife. Kannattais varmaan ottaa se knife sieltä ennen kuin mä tuun ja otan se. Että Ville ja Juuso pelaa. Ja kakkaa. Eat your shit, motherfucker. Didu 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 didu. Mä näin. Hävissu. Sun kanssa. Mä menen tänne johonkin saakelin kulmaan kämppimään ja sitten mä oon täällä koko loppuvideon ajan saakeli. Okei. Miten tää voi playsittää? Ja sen pleisittää. Niin. Mä silleen. En mä jaksa tiedä. Vittu homo. Laitana muitimassa vaihtaa ase kesken haluaa. Häh? Ei oo. Teeräksi. Täällä on, mä oon T-reksi. Ja kumpikaan ei katso ruutuunsa. Ruutun saa. Katsotaan sitten toista ruutua. Mä oon helvetin jo paikka. Ahaha. Paska vitsi. Tänne tällä. Ei vittu ikinä osu. Minne? Kun ei voi edes vetää silleen hienosti hiirtoköyhä. Mä oon jo ohjattanut sitä pitää tässä makassa. Ei ihan. Mulla on äänenmurros, tuli sekunti sitten. Tai nyt mä teinkin sellaisen jännän jutun, että... Nyt saakin vaihdoit aseklassia. Niin. Tässä näette final kill come. En vaihda klassia. Siellä meni joku. Ihme noobi. Eikö oo? Final kill come. Ei ollut Final Kill Cammi. Final kill come. Tupla nolla, nolla, nolla. Yrittääkö pikkunen mennä oikeastaan?
Sisäpaskat on kilvät. Mä teen usein ne. Tän jälkeen se kuka tekee tapon, niin pääsee Rhino Killiin. Nytten on ratkaisu, kumpi pääsee Rhino Killiin. Juusa. Ei. Se oli Juusa. Tässä oli tämä 28 tilaa stressiä. Mä voitin taas. Näkee läpi. 28 tilaa. En mä olisi uskonut selatteeseen pikkumäärään. Viimeis pessussa oli 12, nyt se on noussut 20. Kiitos paljon.